17. 17. Talossa. Talossa. Tässä on meidän talomme. Tässä on meidän talomme. Ylhäällä on katto. Ylhäällä on katto. Alhaalla on kellari. Alhaalla on kellari. Talon takana on puutarha. Talon takana on puutarha. Talon edessä ei ole tietä. Talon edessä ei ole tietä. Talon vieressä on puita. Talon vieressä on puita. Tässä on minun asuntoni. Tässä on minun asuntoni. Tässä on keittiö ja kylpyhuone. Tässä on keittiö ja kylpyhuone. Tuolla on olohuone ja makuuhuone. Tuolla on olohuone ja makuuhuone. Talon ovi on suljettu. Talon ovi on suljettu. Mutta ikkunat ovat auki. Mutta ikkunat ovat auki. Tänään on kuuma. Tänään on kuuma. Me menemme olohuoneeseen. Me menemme olohuoneeseen. Tuolla on sohva ja nojatuoli. Tuolla on sohva ja nojatuoli. Istukaa. Istukaa. Tuolla on minun tietokoneeni. Tuolla on minun tietokoneeni. Tuolla ovat minun stereoni. Tuolla ovat minun stereoni. Televisio on ihan uusi. Televisio on ihan uusi.